kuljettajana tukinollaisessa vielä nostamaan muuta tuomia ja pysäyttää sen Ja Rahkola täällä jako-auton ohjelmissa ja seuraavana sinne tulee Harri Lindqvist. Joo, joka. Niin on. Aamulla patterit pois. Ja kuten kerrottua hyvä yleisö, minä en saa tietää mitä tulee virhepisteitä, jos jää liian kauas tulee virhepisteitä. Ja nämä kaikki tilastot sitten tilastoidaan tuonne meidän tuloslaskennallemme ja niin kuin sanoin, minä en voi takaseinään. Ja Juha Rahkola puolestaan on sitten tuossa polkupyörän eli tuon kuntopyörän sarven kohdalla mittauttamassa siihen annettua etäisyyttä. Juha Rahkola ajaa numerolla A2 ja hänellä on tuo Mercedes-Benzin kaksiakselinen jakoauto ajokkina. No niin.